Tervetuloa työterveyden asiakkaaksemme. Tuemme yritystänne ja henkilöstöänne työelämän kaikissa vaiheissa. Hei, olen Jenna Jääskeläinen ja toimin Mehiläisessä asiakkuuspäällikkönä. Tässä videossa kerron tarkemmin työterveysyhteistyöstämme. Työterveysyhteistyö on investointi yrityksenä tärkeimpään voimavaraan, eli työntekijöihin. Kun työntekijät voivat hyvin, työ on tuottavaa ja sairaspoissaolot vähenevät. Työterveyshuollon tärkein tehtävä on työntekijöiden terveyden ja työkyvyn tukeminen. Työterveysyhteistyön perusta on yritykselle nimetty moniammatillinen tiimi. He tutustuvat toimintaanne ja tekevät yrityksellenne työpaikkaselvityksen, jonka pohjalta suunnitellaan juuri teidän yritykselle sopivat palvelut ja toimintamallit. Työterveyshuolto koostuu 2 osasta: lakisääteisestä ennaltaehkäisevästä työterveyshuollosta sekä täydentävästä sairaanhoidosta, joka on yritykselle vapaaehtoinen. Lakisääteinen ennaltaehkäisevä työterveyshuolto on lain mukaan järjestettävä työntekijöille, vaikka yrityksessä olisi vain 1 työntekijä. Esimerkiksi työpaikkaselvitys, toimintasuunnitelma ja terveystarkastukset ovat osa lakisääteistä ennaltaehkäisevää työterveyshuoltoa. Lakisääteisen työterveyshuollon sopimusta voi täydentää sairaanhoidolla. Sairaanhoidon sopimuksen avulla työntekijänne pääsevät hoitoon sairastuessa. Mihin työterveyshuollon toiminta perustuu? Työterveyshuollon toiminnan perustana on Suomen työterveyslaki, joka ohjaa kaikkia työnantajia järjestämään henkilöstölleen ennaltaehkäisevän työterveyshuollon. Lain lisäksi toimintaamme ohjaa valtioneuvoston asetus hyvästä työterveyshuoltokäytännöstä. Aluehallintoviranomainen valvoo, että työnantaja noudattaa lakia sekä asetuksia. Kela tukee työnantajaa työterveyshuollon kustannuksissa. Kela korvaa työnantajalle koituneita työterveyshuollon kustannuksia, kun toiminta toteutetaan asianmukaisesti. Kelan korvaaman työterveyshuollon rahoitus tulee pääasiassa työnantajien sairausvakuutusmaksuista ja palkansaajien sekä yrittäjien päivärahamaksuista. Lisäksi valtio tukee pienellä osuudella maatalousyrittäjää ja yrittäjää työterveyshuollon kustannuksissa. Työnantaja voi lisäksi vähentää Kela-korvauksen ulkopuolisen osan verotuksessa. Työterveyshuollon vaikuttavuus syntyy yhteistyöllä. Menestyvä työterveysyhteistyö rakennetaan avoimella, luottamuksellisella ja aktiivisella yhteistyöllä. Työterveyshuolto ei ole työpaikasta irrallinen, vaan tapahtuu ennen kaikkea yhteistyössä työnantajan ja työyhteisön kanssa. Yhteistyössä sovitaan keinot, kuinka tuetaan työntekijöiden työkykyä sekä edistetään heidän jaksamistaan työssä. Kaikkien osapuolten sitoutuminen yhdessä sovittuihin toimintamalleihin tuottaa tutkitusti tuloksia. Miten työterveysyhteistyö käynnistyy? Työterveysyhteistyö alkaa sopimuksesta sekä yhteisistä toimenpiteistä. Sopimuksessa määritellään, mitä sairaanhoidon palveluita sopimukseenne kuuluu. Ennaltaehkäisevän työn tavoitteet ja tarkemmat toimenpiteet kirjataan yhdessä laadittavaan toimintasuunnitelmaan. Yhteistyön alussa teille nimetään oma työterveyshoitaja, joka on yhteyshenkilönne Mehiläiseen. Oma nimetty työterveyshoitajanne on teihin yhteydessä heti sopimuksen alkaessa ja toimii myös asiantuntija-apunanne yhteistyön edetessä. Kuka osallistuu työterveysyhteistyöhön? Onnistunut työterveysyhteistyö saavutetaan tiimityöllä. Mehiläisen moniammatillinen tiimi on tukenanne. Työterveyshoitaja koordinoi yhteistyötä, toteuttaa terveystarkastuksia ja antaa käytännön terveysneuvontaa. Työterveyslääkäri tuo mukanaan moniammatilliseen tiimiin lääketieteellisen asiantuntemuksen. Työfysioterapeutti toimii ergonomian ja fyysisen kuormituksen asiantuntijana. Työterveyspsykologi auttaa työn psyykkiseen kuormitukseen ja työssä jaksamiseen liittyvissä asioissa. Yrityksenne puolesta työterveysyhteistyöhön osallistuvat teidän määrittämät henkilöt. Voitte itse valita yrityksestänne ne avainhenkilöt, jotka haluatte mukaan työterveysyhteistyöhön. Yhteistyöhön osallistuu useimmiten edustajia henkilöstöhallinnosta, johdosta ja työsuojelusta. Esimerkiksi pienessä yrityksessä yhteistyöhön voi osallistua yrittäjä itse tai suuremmassa yrityksessä erikseen nimetyt vastuuhenkilöt. Yhteistyöhön osallistuvat henkilöt tuovat mukanaan arvokasta tietoa ja ymmärrystä yrityksen arjesta, tavoitteista ja työntekijöistä. Työpaikkaselvitys on työterveysyhteistyön perusta. Työpaikkaselvitys alkaa työnantajan tekemästä riskien arvioinnista. Vaikka riskien arviointi on työnantajan lakisääteinen tehtävä, se on myös ennen kaikkea investointi sujuvampaan yhteistyöhön.
Kun työn riskit on tunnistettu huolellisesti, me työterveydessä voimme kohdentaa toimenpiteet ja asiantuntemuksen juuri oikeisiin asioihin, mikä säästää sekä aikaa että kustannuksia. Työnantaja toimittaa tiedot työpaikan ajantasaisesta riskien arvioinnista työterveyshuollolle ennen työpaikkaselvityksen toteuttamista. Tekemänne riskienarvioinnin pohjalta tehdään yhteistyössä työpaikkaselvitys, jonka tavoitteena on perehtyä yhdessä työympäristöönne. Miksi työpaikkaselvitys tehdään? Jotta voimme auttaa teitä parhaalla mahdollisella tavalla, meidän on ensin ymmärrettävä teidän arkeanne. Tämän vuoksi yhteistyömme alkaa aina työpaikkaselvityksellä, joka on kaiken työterveysyhteistyötoiminnan perusta. Asiantuntijat tulevat käymään yrityksessä paikan päällä ja perehtyvät työn luonteeseen ja työskentelyolosuhteisiin. Asiantuntijat arvioivat ja havainnoivat kaikkea työhön liittyvää, niin fyysisiä olosuhteita, kuten työn ergonomiaa ja altisteita, sekä työn henkisiä kuormitustekijöitä. Työpaikkaselvitys tehdään useimmiten paikan päällä, mutta olosuhteiden ja tilanteiden salliessa selvitys voidaan toteuttaa myös etänä. Työpaikkaselvitys uusitaan määräajoin, noin 3–5 vuoden välein tai aina kun työolosuhteissa tapahtuu oleellisia muutoksia. Vaikka työpaikkaselvityksen teettäminen on työnantajan vastuulla, teemme sen yhdessä teidän kanssanne. Työpaikkaselvityksen toteuttaa työterveystiimin ammattilainen, usein oma työterveyshoitaja. Tapauskohtaisesti arvioidaan, vaatiiko tilanne myös muiden asiantuntijoidemme osallistumista. Työpaikkaselvityksestä laadimme teille raportin, joka sisältää tekemämme havainnot. Raportin pohjalta muodostamme yhdessä konkreettiset toimenpideehdotukset, jotka parantavat työympäristöänne ja tukevat henkilöstönne työkykyä. Toimintasuunnitelma perustuu aina yrityksen tarpeisiin ja tavoitteisiin. Toimintasuunnitelma laaditaan työpaikkaselvityksestä saatujen tietojen ja havaintojen pohjalta. Suunnitelma varmistaa sen, että keskitymme työterveysyhteistyössä oikeisiin asioihin. Se on konkreettinen suunnitelma siitä, mitä toimenpiteitä tulee tehdä henkilöstön ja työhyvinvoinnin ja työturvallisuuden edistämiseksi. Toimintasuunnitelma voidaan laatia vuosittain tai pidemmäksi aikaa, esimerkiksi 3–5 vuodeksi, jolloin tarkastelemme suunnitelman yhdessä vuosittain. On myös hyvä muistaa, että voimassa oleva toimintasuunnitelma on edellytys työterveyshuollon Kela-korvaukselle. Toimintasuunnitelmaan kirjataan esimerkiksi vastaukset seuraaviin kysymyksiin. Millaisia terveystarkastuksia henkilöstönne tarvitsee ja millä perusteilla? Miten työpaikka- ja työterveyshuolto tukee työntekijää, jonka työkyky on uhattuna? Muita yhteisiä toimenpiteitä, joita teemme henkilöstön hyvinvoinnin edistämiseksi. Työterveysyhteistyö tukee teitä yrityksenne työkykyjohtamisessa. Hyvinvoiva henkilöstö on menestyvän yrityksen ydin. Mutta mitä tehdä, kun työntekijöiden jaksaminen on koetuksella ja sairaspoissaolot lisääntyvät? Tässä avainrooliin nousee onnistunut työkykyjohtaminen, joka perustuu ennen kaikkea luottamukseen ja aitoon välittämiseen. Työkykyjohtamisessa on kyse hyvästä arjen johtamisesta, joka on esimerkiksi sitä, että esihenkilö kysyy kiireenkin keskellä, mitä työntekijälle kuuluu. Tai sitä, että haasteisiin puututaan varhain ja työntekijöiden huolia kuunnellaan aidosti. Onnistuminen on yhteistyötä. Työkykyjohtaminen on yhteistyötä, jossa jokaisella on oma tärkeä rooli. Kun kaikki tietävät oman tehtävänsä, onnistumme parhaiten. Johdolla on tärkeä rooli työkykyjohtamisessa. Johdon tehtävänä on luoda puitteet ja rakenteet onnistumiselle, kuten esimerkiksi selkeät toimintamallit ja riittävät resurssit. Esihenkilön rooli on viedä luodut mallit käytäntöön. Esihenkilö näyttää omalla toiminnallaan esimerkiksi sen, että välittäminen on osa yrityksen kulttuuria. Työntekijän rooli on yhtä lailla tärkeä. Työntekijän rooli on pitää huolta omasta työ- ja toimintakyvystään sekä ottaa työpaikalla kohtaamansa haasteet rohkeasti puheeksi esihenkilön kanssa. Työterveyden rooli on toimia yrityksenne kumppanina ja asiantuntijana työterveyttä koskevissa asioissa. Olemme johdon apuna luomassa työyhteisön toimivia toimintamalleja, tukemassa esihenkilöitä heidän työssään ja tarjoamassa työntekijöille lääketieteellistä ja moniammatillista tukea. Varhaisen tuen malli tukee työkykyjohtamista. Varhaisen tuen malli on yritykselle tärkeä työkalu, joka antaa esihenkilöille varmuuden ja toimintamallin puuttua työkyvyn haasteisiin ajoissa ennen kuin niistä kasvaa suurempia ongelmia. Yrityksen varhaisen tuen malli kokoaa yhteen työpaikan käytännöt ja toimintaohjeet työkyvyn hallinnasta ja seurannasta.
Esimerkiksi sairaspoissaolojen seuranta, työhönpaluun tuki ja päihdeohjelma ovat osa työkyvyn varhaista tukea. Me autamme teitä luomaan ja ottamaan käyttöön juuri teille sopivan mallin. Etsimme yhdessä ratkaisuja esimerkiksi työntekijöiden työssä jaksamiseen ja suunnittelemme turvallista työhön paluuta pitkän poissaolon jälkeen. Olemme työterveyden asiantuntijakumppaninne, joka auttaa yritystänne luomaan puitteet hyvinvoivalle henkilöstölle sekä hallitsemaan terveydellisistä tekijöistä johtuvia liiketoiminnallisia riskejä.